Olen Matti Penttinen ja olen engagement managerina täällä GuideVision Suomessa. Työnkuva on hyvin monipuolinen. Olen yhteydessä asiakkaihin, osallistun myös projektien suunnitteluun. Jonkun verran olen ollut implementoinnissakin mukana ja toimin myös kouluttajana. Hyvin monipuolisesti erilaisia työtehtäviä liittyy. Omassa työssä inspiroivinta on se, että se työ on aika monipuolista. Eli se oli se, mitä mä hain, kun mä tulin GuideVisionille töihin, oli myös se, että pääsee näkemään koko sen liiketoiminnan skaalan. Ennen kuin tulin GuideVisionille, olin ServiceNow-konsulttina pitkän aikaa. Olin hyvin pitkään myös käsittääkseni Suomen ja Pohjoismaistenkin ainoa sertifioitu ServiceNow-kouluttaja. Mä näin tämän semmoisena mahdollisuutena, että vanhassa työpaikassa olin ehkä vähän tehnyt samantyyppisiä hommia projektista toiseen ja niin edespäin. Ja tämä on suht pieni organisaatio. Voidaan itse päättää asioista enemmän ja saa isompaa vastuuta kuin ehkä tämmöisissä muissa yrityksissä. No mä voin suositella GuideVisionia semmoisille ihmisille, jotka tuntee, että on tehnyt sitä omaa ruutuaan siellä nykyisessä yrityksessä ja haluaa päästä vaikuttamaan enemmän asioihin. Ja semmoisille ihmisille, jotka haluaa päästä rakentamaan tämmöistä uutta brändiä Suomeen. Osa hankkeista on perus ITS-prosessihankkeita, mutta sitten tarkoitus on myöskin päästä ihan ITn ulkopuolelle useamminkin. Eli löytyy tosi paljon mielenkiintoisia kohteita, missä voidaan prosessiautomaatiota lähteä tekemään asiakkaille. Eli varmasti löytyy mielenkiintoisia hankkeita jatkossakin. GuideVision Suomi etsii tiimikseen ihmisiä, jotka on erikoistunut, eli heillä on ServiceNow-osaamista, ITS-prosessiosaamista. Haetaan kokeneita ServiceNow-konsultteja, eli ideana on se, että voidaan tulevaisuudessa meidän tiimillä sit vetää tämmöisiä isompia virtuaalitiimejä ja pitäisi olla monipuolisia kyvykkyyksiä niiden tiimien vetämiseen ja hankkeiden läpiviemiseen. Eli se on se profiili, millä tullaan hakemaan.